Terve! Siinä on järvi ja hiekkaranta. On juhannus ja hellesäät lähestyy. Sen kunniaksi mä ajattelin, että pitäisi saada vielä enemmän lämpöä. Mulla on iso kotateltta ja titanikamina. Yritetään virittää näistä tommonen telttasauna. Tarkoitus on testata siis, kestääkö tämmönen teltta vähän lämpöä. Tapahtuuko tuolle kankaalle jotain. Katsotaan mitä titanikamina sanoo. Tää on sen verran vaativa urakka, että tää vaatii kunnon suunnittelua. Suunnittelu alkakoon. Pikkasen tuo mun suunnittelu venähti. Alkaa ilta-aurinko jo löytämään yksinäisen retkeilijän. Sen verran on edistynyt, että sain teltan pystyyn tossa ja sitten mulla on titanikamina osittain kasattu tässä. Tää pitäisi nyt sitten seuraavaksi vuorata kivillä. Löytyy sen verran kiviä, että saa ton peitettyä. Semmonen ongelma tässä on, että tän titanikaminan kansi ei todennäköisesti kestä kivien painoa. Eli kun se kuumenee ja laittaa kivi, niin se taipuu tonne. Tää on tietysti sen takia 2 osasta, että se kestäisi vähän paremmin lämpöä, mutta en viitti vielä tuhota tätä kaminaa sillä, että laittaisin kiviä sen päälle, niin siihen pitää keksiä joku viritys. Tai sitten tyytyy vaan siihen, että laittaa kiviä sen verran, että tulee tonne sivulle. Ja toivoo, että se lämpenee tarpeeksi. Mutta tää kuulostaa sen verran vaativalta jutulta, että tää vaatii vähän suunnittelua. Hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Näin myös erähommissa. Projekti jatkuu. Mulla vähän tuo mun suunnittelusessio lipsahti. Ollaan jo seuraavan päivän puolella, mutta jatketaan hommia. Metsälaidasta löytyi kiviä. No ei vielä riitä tähän hommaan, mutta otetaan nyt eka noita alta ja saadaan tehtyä tolle saunakiukalle kivet noista. Tää on kanssa sen verran vaativa urakka, että vaatii vähän suunnittelua. Kyllä suunnittelu on kyllä mukavaa hommaa. Nonni, nyt alkaa homma edistymään hyvästä suunnittelusta huolimatta. Siellä on kamina valmiina ja se on kiviäkin saanut tuohon päälle. Tässä olisi ollut muutamakin vaihtoehto, mitä olisi voinut tehdä. Yksi olisi ollut se, että olisi avannut kaminan jalat normaalisti, jolloin kamina olisi tullut tuolle korkeudelle, mutta kiviä olisi tarvinnut enemmän. Toinen vaihtoehto olisi laittaa se suoraan tuohon maahan kiinni, mutta sitten toi maa olisi kärvähtänyt ihan totaalisesti. Ja siksi mä ajattelinkin tehdä sellaisen välivaihtoehdon, eli laitoin kaminan alle pieniä kiviä tuonne muutama, että se on pikkasen irti maasta ja pikkasen edes hengittää sieltä. Lämpöä tulee sen verran, että kaikki tuon kaminan alla oleva kärähtää, mutta tässä on tämmöinen märkä multa pohja, minkä alla on sitten märkää hiekkaa, niin tässä ei sinänsä mitään riskiä sen suhteen ole. Tämä kivimassa, mikä tässä, tämä on aika pieni, tämä ei tule riittämään sillä tavalla, että koko yön tässä saunoisi, mutta se ei ole tarkoituskaan, vaan tämän tarkoitus on demonstroida tai testata vähän sitä, että jos eräreissulla haluaa ottaa pikaiset hiet päälle ja käydä uimassa, niin riittääkö lämpö semmoiseen. Mutta seuraavaksi ruvetaan sitten sytyttelemään tätä ja katsotaan miten tämä pelittää tämä homma. Nonni, nyt on kaminassa liekki ja kiviä pistin vielä pikkasen lisää tuohon ja ihan järkyttävä kuuma täällä on. Mulla on tässä tämmönen pölli, mitä mä käytän penkkinä. Joko näin sitten istun täällä tai sitten näin. Katsotaan minkälaiseen ratkaisuun päädyin.
Nyt on kas sen verran kuuma ja tiukka vaihe, että pitää hetki vähän suunnitella. Sitten koeponnistellaan vähän kiviä. Katsotaan suhiseeko yhtään. Vähän heikosti. Menee varmaan puoli tuntia tai tunti. Mutta odotellaan. Täällä on jo ihan törkeen kuuma. Mulla on teltaovi auki ja täällä on ihan hikimeininki. Että käydään vaikka uimassa välissä. Nyt on ekat löydyt otettu. Kyllä sieltä ihan kosteutta irtoaa. Kameroiden linssit on ihan huurussa, mutta toivottavasti ne jää henkiin. Jatketaan tästä sitten. Katsotaan tähän väliin, minkälaista damagea sai kamina ja teltta. Mä oon ottanut sitä osan kivistä pois päälle ja yhden kiven näköjään laitoin tuohon kaminan päälle. Yritin laittaa sen silleen, että se olisi noiden kivien varassa, mutta se oli näköjään mennyt tuohon kaminan päälle ja näköjään se sen kesti. Kamina näyttää ihan normaalilta. Telttakankaasta nyt on paha mennä sanomaan, missä kunnossa se on, vuotako saumat, mutta sillä ei itse asiassa ole väliä, koska tässä on aina kamina, niin jos pari pisaraa jostakin tulee, niin se ei haittaa. Tuolla on itse asiassa näkyy reikiä, mihin on kipinät tullut, vaikka onkin kipinäsuoja. Niin ihan täydellisessä kunnossa toi ei muutenkaan ole. Siellä on oikeastaan vain väliä, että toi puoli, missä nukutaan, että siellä jos reikiä ja se ei vuotasi, niin se on oikeastaan ainoa, milloin vähän merkitystä. Tästä kaminasta, tästä touhussa, tässä on pikkasen pieni tää pesä. Sitten kun siellä on hiilos, niin sinne ei käytännössä oikeastaan meikko 2 tämmöistä puuta ja ehkä 3 tai 4 tämän kokosta. Se on pieni rajoite tässä hommassa. Sinne ei saa ihan älyttömästi lämpöä. Se riittää kyllä niin kuin normaali eräily ihan hyviä ylikin, mutta sitten jos haluaa tämmöistä isoa kivimassaa lämmittää, niin se vaatii vähän aikaa ja kärsivällisyyttä. Mutta tämmöisessä satunnaissaunomisessa, jos parit pikkulöylyt ottaa ja on aikaa poltella kaminaa, niin ihan toimiva hommeli. No niin, nyt on tämä sessio kärsitty. Telttasauna on siellä ja minä olen riippukennossa hellesäässä. Kyllä kesä on mahtava. 360 päivää ollut kurjaa, niin kyllä tämä 1 päivä vuodessa kelpaa sitten köllötellä. Mutta miten toi meni? Miten se toimi? Jos ajatellaan vakavaa saunomista, niin
tuolla ei tee vaikutusta minkään saunakerhon puheenjohtajaan. Mutta tuommoisella eräreissun keskellä, jos yhtäkkiä tulee fiilis, että olisipa kiva vähän ottaa löylyä ja käydä kylmässä vedessä uimassa, niin siihen se on oikein hyvä. Ei ole pakko tehdä erillistä tuommoista telttasaunaa. Nyt siinä riitti kivissä lämpöä noin semmoiseen 10 kauhalliseen vettä. Sen jälkeen se rupesi hiipumaan sen verran, ettei höyryä tullut. Sitten pitää pikkasen odottaa taas, että kivet lämpenee. Toi pikkasen pieni toi kaminan pesä tommoseen isoon liekittämiseen. Mun piti alun perin tehdä tää video mun rosterikaminalla, mikä on vähän isompi ja tehokkaampi, mutta se oli väärässä kaupungissa, niin tein sitten extemporeisen tällä ja hyvä niin. Sitten jos tämmöisen meinaa itse tehdä, niin sitten kannattaa miettiä, että haluuko ottaa telttasakaan tämmöistä riskiä sitten. Itselleni näitä telttoja nyt on sen verran, että jos yölle tulee damage, niin sillä ei ole niin väliä, mutta jos on tärkeää, että kamat on aina priimakunnossa, niin sitten kannattaa ehkä hommata virallinen telttasauna. Mutta tämmönen video. Ja niille, jotka haluaa tarttua suunnittelupuoleen, niin nämähän oli alkoholittomia